tilanteesta Valko-Venäjältä Suomenlahden äärelle kertoi moskovalainen lehti eilen. UFO-havaintoihin suhtaudutaan Neuvostoliitossa vakavasti, niin kuin tähänkin, kertoo Yrjö Länsipuro. Kyseessä oli Aeroflotin kotimaan lento numero 8352 Tbilisistä Tallinnaan, kapteenina ensimmäisen luokan lentäjä Igor Cherkashin. Hänellä 7000 lentotuntia eikä muukaan miehistö kokematonta. Minskiin matkaa 120 kilometriä kello 4:10 aamulla ja sitten alkoi tapahtua. Lentäjät huomasivat oikealla ylhäällä ikään kuin kirkkaan tähden, josta yhtäkkiä kirposi valonsäde. Säde laajeni kartioksi, joka edelleen kasvoi leveyttä ja pituutta, kunnes se ulottui maahan asti ja valaisi kirkkaasti maan pinnan, talot ja tiet. Pilottien arvion mukaan valolähde oli 500 kilometrin korkeudessa. Valonsäde suuntautui kohti lentokonetta ja sokaisi. Sitten sen tilalle ilmestyi vihreä pilvi, joka muotoaan, korkeuttaan ja suuntaansa muutellen pysyi lentokoneen kunnia saattueena aina Tallinnaan saakka. Minskin lennonjohto näki sen, samoin se havaittiin vastaan tulleesta koneesta. Ilmiö näkyi myös Tallinnan lentokentän tutkassa. Ammattiliittojen lehti Trud julkaisi lentäjien kertomuksen eilen ja antoi Tiedeakatemian kirjeenvaihtajajäsenen Nikolai Sheltuhinin kommentoida sitä. Sheltuhin on Neuvostoliiton tieteellis-teknisen seuran vuosi sitten perustetun anomaalisia ilmiöitä tutkivan komission varapuheenjohtaja. Komission perustaminen osoittaa, että nämä ilmiöt otetaan täällä vakavasti ja sitä todistaa myös Sheltuhinin lausunto. Hän toteaa, että teoria jonkin kaukaisen valon heijastumisesta ilmakehässä ei riitä selittämään ilmiön kaikkia todistettuja oikkuja. Ilmeisesti myös sotilaalliset selitykset ovat poissa laskuista, samoin kuin kytkennät nyt niin paljon puhuttuun avaruuden sotilaalliseen käyttöön, koska niitä ei mainita. Voidaan tehdä vain yksi johtopäätös, kirjoittaa akateemikko. Tallinnalaismiehistö oli tekemisissä jonkin sellaisen kanssa, mitä on tapana nimittää tunnistamattomaksi lentäväksi esineeksi, ufoksi. Tärkeää oli, että nyt saatiin tarkka ja johdonmukainen kuvaus ilmiön muodonmuutoksista ja että lentäjät myös pystyivät maamerkkien avulla arvioimaan sen koon. Ilmiö oli heidän mukaansa Pihkovan järven pituinen, siis monta kymmentä kilometriä pitkä. Niin että mikä tahansa se olikin, ainakin se oli iso. Yrjö Länsipuro.